Hei, olemme nyt laajentaneet kaukokylmäverkostoamme Tapiolasta tänne Otaniemeen. Ja tässä viereisessä rakennuksessa sitä aletaan pian hyödyntämään. Fortumin kaukokylmä on siitä hyvä keksintö, että se on ekologinen ja kustannustehokas tapa pitää kiinteistöt viihtyisen viileinä ympäri vuoden. Asiakkaalle tämä on helppo ja edullinen ratkaisu. Me pidämme huolta jäähdytysenergian toimittamisesta, jolloin asiakkaamme voivat keskittyä oman liiketoimintansa tekemiseen. Kaukokylmä sopii niin vanhoille kuin uusille kiinteistöille. Toivotaan, että kesä olisi lämmin ja aurinkoinen. Tässä kiinteistössä helle ei haittaa, kun sisäilma on aina sopivaa. Hei, jos kiinnostuit, ota yhteyttä, kerro sinulle mielellään lisää Fortumin kaukokylmästä.